No niin, päivä. Tänään olisi sitten aika tehdä tälläin Burger King Eat Like a King Challenge. Eli haaste. Tässä on Whopperi. Sitten tässä on Whopper Junior, Halloween Whopper, Tupla Whopper, hampurilainen, juustohampurilainen, tupla juustohampurilainen, steakhouse, tupla steakhouse, tripla steakhouse ja pikki hampurilaiset. Pikkasen reilu 3 kiloa oli kokonaispaino äsken papereiden kanssa, kun punnitsin. Ja tuota. Ei kai tässä sen enempää. Aloittaa. Mikäs meillä on ensimmäisenä tässä? Mikähän tää on? Steakhouse. No, tuo tripla se on todella painava. Yli 1,5 kiloa painava. No, kyllä hyvä. Ja lihaa paljon. Tätä täällä on sitten se normi steakhaus. Miten me sit toivotaan? Tässä on syrssi. Steakhouse. Steakhouse. Pelkät steakhouse. Kaikki steakhouse. Joo. Joo. Ota tommoa pikku välipala tossa. Mikä? Se Halloweeni vaikka viimeis. Juhlan kunniaksi. Joo. Mikäs tää on? Tää on siis tupla Whopperi. Mikä tää on? Paljon Whopperi tässä oikein on? Se on Whopperi. Whopperi Junior Whopperi. Tavallinen Junior ja
lämpimiäkään. Mä soitan vaan. Ei tää voi olla videon paras kohta. Niin voi. Kyllä tää feilaa. Tää feilaa. Mä yritän mennä. Mä en näin soita, jos tulee feili. Sä tiedät, että tulee feili. Okei. Okay. No, okei. Okay. No, mä jatkan. Moi. Otat siitä vaan sellaisia pieniä palasia, mitä ei tarvi. Pureeksi. Niin on. Niin, missä ei. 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 Fail. Niin. Nyt te on levätty seuraavaa päivää tosta Burger Kingin haasteesta. Ja sehän feilasi ikävällä tavalla, mutta siinähän saatiin tuhottua wopperi, duplavopperi, hampurilainen, juustohampurilainen, steakhouse, tupla steakhouse, tripla steakhouse ja Big King hampurilaiset. Ja tuhoamattahan jäi juustovopperi, mitä ei alun perin kuulunut siinä ollakaan, vaan sen tilallahan piti olla junior wopperi. Ja sitten jäi Halloween wopperi ja puolet tosta juusto, eikäkö hetkinen, tuplajuusto hampurilaisesta. Se mikä yllätti siinä, niin sehän oli se lihan määrä. Sehän ton homman varmaa tappo aika lailla. Ja mitä tästä opittiin? Ei yhtään mitään. Ja ei muuta kuin kohti seuraavia haasteita. Kiitos.